Moikka Mikko. Terve Joona. Se olisi taas uusi aamu ja uusi lahjapussi meillä edessä. Se on justiinsa näin. Tänä aamuna pikkasen laihempi on tämä pussukka tänään kuin eilen, mutta kurkkaas nyt mitä sieltä tänään löytyy. Se voi olla silti tosi hyvä. Katsotaan. Löytyykö jotain herkkuja vaikka? Täältähän löytyy nimittäin munakoisoja porkkana. Kumpi on sun valinta? Laitetaan sulle toi munakoiso. No, laitetaan tää meikäläisen. Mä nappaan porkkana. Sulle keppiä ja mulle porkkana. No niin. Tänään puhutaan ruuasta. Ruuasta ja kestävästä ruuasta. RICE, Sustainable Food ETF. Ruuan tuotanto on tietysti nyt ihmiskunnan kannalta aika niin kuin keskeinen juttu ja oleellinen kysymys. Kyllä. Tietysti erilaisia tutkimuksia löytyy, mutta keskimäärin niin kuin sanotaan, että 25% globaaleista kasvihuonekaasupäästöistä niin syntyy ruoantuotannon seurauksena. Se on iso luku. Se on tietysti aika iso luku ja samaan aikaan sitten kun noin puolet sanotaan tämmöisestä asuinkelpoisesta maa-alasta, kun otetaan aavikot pois, otetaan jäätiköt pois, niin on käytetty maatalouteen. Ja se on ihan järkyttävä luku. Ajattelee, puolet on, asuinkelpoisesta maa-alasta. Kyllä. No. Ja sitten tästä puolet, mikä on ruoantuotanto on käytetty, niin siitä 80% menee eläinten laiduntamiseen tai käytännössä eläinrehun kasvattamiseen. No niin, eli 40% siitä. Kyllä. Niin se tietysti väestöennusteet, kun sanoo, että tämä ihmispopulaatio kuitenkin vaan kasvaa, niin kyllä se aika tosiasia lienee, että jos nyt jotenkin fiksusti tämä homma halutaan hoitaa, niin kyllä meidän vaan näitä pitää syödä. Kyllä. Jatkossa enemmän. Näinpä. Ja tänä päivänä sitten pystyy myöskin sinne omaan salkkuun niin hakemaan sijoituskohteita kestävästä ruoantuotannosta. Eli tämä RISEN ETF, niin se sijoittaa omalta osaltaan niin kasvisruoantuottajiin, on se leväruokia tai muita tämmöisiä niin kuin lihan korvikkeita. Mutta sen lisäksi myöskin niin kuin panostetaan ruoan säilyvyyteen, erilaisia pakkausyhtiöitä ja sitten myöskin tämmöiseen niin kuin sanotaan tarkkuusmaatalouteen. Eli se, että vaan roiskittaisiin siellä pelloilla niin kuin tuholaistorjunta-aineita tai muuta, niin koko pelto täyteen, niin tehdään niin kuin hyvin kohdennettua toimintaa. Säästetään luontoa, säästetään kemikaaleja ja näin saadaan kestävämpää ruoantuotantoa aikaiseksi. Kuulostaa oikein hyvältä. Selkeästi trendi kyseessä tässä näin. Kyllä, kyllä. Ja varmaan taas se, että jos miettii sen 50 vuotta eteenpäin, niin onko tämä enemmän sitä tulevaisuutta tai sitten syödäänkö me ehkä enemmän lihaa, niin kyllä mun veikkaus on näiden suuntaan. Kyllä. Sulle huomenna munakoisoa ruuaksi. No niin, hyvä. Käykääs tutustumassa.